Ohjelman tarjoaa National Geographic. Ohjelman tarjoaa Finkino. Hauskinta, mitä perhe voi tehdä yhdessä. Adecco. Autamme talentit maaliin saakka. Hoplop. Koko perheen liikuntaseikkailupuisto. Se on suurin, se on kaunein, se on kauhistuttavan märkä. Maailman suurin esterata Wipeout myllyttää jälleen suomalaisia. Qualifier ja legendaariset punaiset pallot. Kovakourainen ja viheliäisen vikkelä Double Cross. Sekä läkähdyttävän armoton Spinner ottavat kilpailijoista mittaa ennen kuin vuoron saa vavisuttava finaali. Wipeout Show. Kaikkein urheimmat ja onnekkaimmat kohtaavat vetisessä taistossa, josta vain yksi voi selvitä voittajana. Tämä on Wipeout Suomi. Tervetuloa Foxille! Suomen Wipeout, ohjelma, josta ei kukaan selviä kuivana. On jälleen tullut aika heittää 4 hullun rohkeaa suomalaista mittelöön maailman vaativimmalle esteradalle yhdessä venäläisten, ukrainalaisten ja kasakstanilaisten kilpasiskojen ja veljien kerran. Ja Argentiinassa kuvattu. Kuinka suomalainen ohjelma tämä ihan oikeasti on? Onko tämä vähän niin kuin Turun sinappi? Ulkomaan omistuksessa, puolalaiset tekee ja suomalaiset syö. No, vaikka alkutunnuksessa ei avainlippua käytetäkään, on kyseessä lähes melkein koko lailla osittain kotimainen tuote. Ja onhan meillä vähemmistöryhmät hyvin edustettuna. Mitä? Finlandssvensk? Ja vist. No, mutta sittenhän meitä on 50-50. No, ei aivan, sillä tiimiimmehän kuuluu vielä Amerikan karjalainen vahvistuksemme, säkenöivä Anna Iisteeden. 50-60. Millä mielellä lähdet radalle?